professori Sukka. Hei Topi. Hieno svengi on soitossa. Kiitos. Oletko ikinä harkinnut pianomusiikkifestivaalin järjestämistä? Kyllä olen, mutta kulttuuritapahtumien avustustukijärjestelmien hakeminen, niin se on aika vaikea asia. Ja eikö se muuttunutkin nyt? Mitenkäs se oli ennen? Ennenhän valtion kulttuuritapahtumien avustuksia haettiin opetus- ja kulttuuriministeriöltä, josta hakemukset lähtivät lausuntakierrokselle taiteen keskustoimikuntaan ja alueellisiin taidetoimikuntiin. Sieltä ne sitten palautuivat opetus- ja kulttuuriministeriön ja avustuspäätökset saatiin ehkä pahimmillaan maalis-huhtikuussa. Maalis-huhtikuussa? Se on kyllä aivan liian myöhään. Provinssikin järjestetään jo kesäkuussa. Aivan. Lisäksi tapahtumilla oli usein päällekkäisiä tukihakemuksia, joka entisestään eri haku- ja päätösaikojen vaikeutti kulttuuritapahtumien budjettien suunnittelua. Kriteereinä tässä avustusjärjestelmässä oli muun muassa tapahtuman vakiintuneisuus, valtakunnallisuus ja paikallinen ja kansainvälinen merkittävyys. Vakiintuneisuuden ollessa kriteerinä uusia tapahtumia ei siis juurikaan tuettu. Suuremmilla tapahtumilla oma ongelmansa oli esimerkiksi, että vaikka avustuksen kokonaismäärä vuosittain nousi, niin reaalituki laski. Kyllä, rahan arvo vaihtelee koko ajan. Eli ongelmina olivat se, että tapahtumien piti hakea päällekkäisiä tukia, ja se tarkoittaa aivan valtavasti työtä. Kyllä. Ja sitten tukipäätökset saatiin aivan liian myöhään. Aivan. Mutta mitenkä asia on nykyään? Nykyään suurimmat ja valtakunnallisesti merkittävimmät tapahtumat saavat tukensa opetus- ja kulttuuriministeriöltä. Muut, ehkä pienemmät tapahtumat hakevat avustuksensa alueellisilta toimikunnilta. Näin tapahtumat saavat mahdollisesti avustuspäätökset jo tammikuun loppuun mennessä. Se on hyvä asia. Kyllä tammikuussa niistä pitääkin saada tietää. Kyllä. Lisäksi tässä selvityksessä luotiin niin sanottu kehittämismääräraha, joka on opetus- ja kulttuuriministeriön taiteen keskustoimikunnalle eli nykyiselle taiteen edistämiskeskukselle myöntämä määräraha, jolla tuetaan kertaluonteisesti valtion avustuksen piirissä olevia tapahtumia ja niiden kehittämistä. Jokaisen festivaalin ja tapahtuman täytyykin kehittyä vuosi vuodelta. Se on niille elinehto. Kyllä. Mutta onko tässä tosiaan kaikki? Eikö se ole tämän vaikeampi asia? Ei. No kyllähän minä sitten pianofestivaalin järjestän. Mutta ennen sitä minun täytyy vielä harjoitella.